Ootko sä koskaan miettinyt, mitä sun työhakemukselle tapahtuu, kun sä painat lähetä? No mäpä kerron, miten me edetään Veritaksessa. Homma lähtee siitä, kun sä lähetät meille sun hakemuksen. Me käydään jokainen hakemus läpi. Kyllä, ihan jokainen. Ja jos sä saat kutsun tapaamiseen, niin me ei tehdä siitä mitään tiukkapiposta kuulustelua. Tapaamisessa me tsekataan molemmin puolin, että ollaanko me hyvä match. Joskus me otetaan toinenkin kierros. Silloin mukaan voi tulla vaikka toimitusjohtaja tai sektorinjohtaja, mutta ei hätää, nekin on ihan hyviä tyyppejä. Ja usein me hyödynnetään tässä vaiheessa myös soveltuvuusarviointeja, mutta mä lupaan, ei mitään pelottavaa. Ja viimeisenä vaiheena meillä on yleensä tiimikahvit. Silloin sä pääset tapaamaan sun mahdollisia tulevia työkavereita. Ja hei, kuka nyt kahvista kieltäytyisi? Ja sitten lopuksi me tehdään valinta, kenestä tulee uusi vertsulainen. Sitten kun sun työt alkaa, niin me varmistetaan, että kaikki on kunnossa heti ekasta työpäivästä lähtien. Työvälineet, perehdytys, koko paketti odottaa sua valmiina täällä. Tervetuloa tiimiin, vertsulainen.